Tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa tapahtuu aika paljon kaikkea. Ensin olisi tässä tarkoitus juostaa elämäni ensimmäinen puolimaraton täällä Helsingissä, Kaisaniemen juoksu kyseessä. Ja en ole viime viikkoin pystynyt ihan kovin paljon juokseen, niin vähän arveluttaa millainen on kunto, mutta siellä on kuitenkin pohjakuntoa alla, niin toivottavasti jaksaa sen puolimaratonin hyvin kuitenkin. Ja sitten on tänään Jokereiden kauden avaus Tikkurilassa ja ensi tiistaina sitten vielä Jokereiden kotiavaus Tutoa vastaan ja Valtteri Filppulan paluu Jokeripaitaan. Eli sellaista luvassa tässä videossa ja tervetuloa matkaan. Cheekki soi, jalka tuntuu ihan suht hyvältä. Ehkä vähän kurkus pieni outo tunne, mutta no, mennään. Puoli tuntia starttiin ja sit mennään. Kovaa ajo, kama. 20 minuuttia starttiin. Kohta mennään. Varmaan en kuvaa enää ennen starttia, niin nyt lähtee juoksu montakin. Pitäkää peukkuja. 3, 2, 1 ja matkaa tsemppiin kaikille juoksijoille. Se on ainakin vielä hauskaa. Ai että mä sen töölölle. Noniin, nyt päästy onnistuneesti maaliin. Siis tosi hyvin kulki, että on kyllä positiivisesti yllättynyt, mitä hyvin meni tänään. Että elämäni eka maratoni, puolimaratoni. Ja oma kelloaika näytti, kun täytti puolimaratoni, niin 1.32.30 ja virallinen aika taisi olla 1.33.20. Ja palkinnoksi tuli kuivattuja mangoja, todella hyvä. Sitten sellainen mitali ja alkoholitonta olutta ja patukkaa ja palautusjuomaa. Sitten pitää etsiä jostain suihkuja sit syömään. Punakeltaiset, stadin ykköset. Ole, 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 ole. Kaksi maalia johonkin 7 minuuttiin, mutta Kiekko-Vantaa tuli ohi 3-2. Toivotaan, että Jokerit saa petrattua taas toka erään, toi eka erän lopun jälkeen. 29.
No, kausi on avattu. Ihan huikea tunnelma. Nyt on kauden ekan pelin paineet pelattu pois, niin nyt voi alkaa sitten pelaamaan. Tästä se uusi kausi taas lähtee ja kyllä taas vallattiin Vantaa aika huolella. Että siinä ainakin voitettiin. Ai että, se on taas pelipäivä ja eilen tuli aikamoinen jymy-uutinen, aikamoinen paukku, että Risto Duffa on Jokereiden uusi päävalmentaja. Parhaimmillaan täyttä riemua. Joten tänään on Duffan ensimmäinen peli Jokereiden päävalmentajana ja samalla tietysti Filppulan paluuottelu. Tosi hieno ilta tulossa. Pari tuntia vielä pitää venää ennen kuin lähdetään ja sit mennään kovaa. Kama. Ja jälleen Töölössä viimeksi lauantaina täällä. Nyt heti perään ja tosta juoksin lauantaina ja nyt ei tarvii onneksi juosta, mutta kuuli huhuu, että siellä on tifo tänään eteläpäädyssä ja comeback-videoille. Eme. Kyllä. Mitä odotuksia tänään? Hyvä peli, jos tulisi hyvä matsi. Tiukka vääntö. Tunnelma ainakin. Tifo hallissa, niin kaikki pitäisi olla niinku täydellisesti. Mä veikkaan Valle paluupelissä niin 0+2. Mä saan 1+0. Se on jämpti. Hyvä blokki ja sitten karkaa. Valtteri Filppula on yksin läpi ja mitä tekee maalin! Sieltä se tulee! Jokerit toinen maali. Maalitekijä Vestisuran ensimmäisellä osumallaan. 51. Valtteri Filppula. Ihan pirun hyvä peli, 5-0 taululla 2 erän jälkeen. Filppula teki maali heti avausottelussa, ihan pirun hieno nähdä ja come on, 5-0 2 erää. Mä saan 1+0. I gotta tell you, it was perfect. Mitkä on kommentit pelistä? Eikä enää vähän ole yskirissä, mutta ihan hyvä peli Filppula, 5 muna. Niin, pelistä selvitty takas Lahteen. Tosi hieno ilta. Ja 2 hienoa peliä nyt millä aloitettu kausi. Tää oli erittäin mukava viikonloppu ja viikon alku tähän ja Filppula on toivotettu takas tervetulleeksi kotiin. Ja niin, kiitos jos katsoit tänne asti ja me nähdään sitten joskus seuraavassa videossa, niin nähdään silloin. Moikka!